Tässä En on. joudu vankilaan. Tässä en on. joudu vankilaan. Tosi voimakkaassa humalatilassa, kun tapahtui tämmönen lievä pahoinpitely. Pikku naarmu vaan. Lievä pahoinpitely. En joudu vankilaan. Älkää ikinä tehkö samaa. Ihan järkyttävä tilanne. No, mä voin kertoa. Älkää ikinä tehkö samaa. Tässä en on. Joudu vankilaan. 300 € sakko. Tosi voimakkaassa humalatilassa, kun tää eräpäivä on yli huomenna. Pennitön. Rakas iso sisko. Ja lehmästä huoraan ja huorasta tuksuttimeen. Rakas iso sisko. Jomppana lasella naamaria. Ei kannata. En joudu vankilaan. 300 € sakko. Siinä oli semmonen iso sammakkomies. Jomppana lasella naamaria. Ihan järkyttävä tilanne. Pikku naarmu vaan. Ja mä oon tällä hetkellä iso sammakkomies. Tosi voimakkaassa humalatilassa. Julia ei nyt joudu sitten 10 päiväksi vankilaan. Että näin.